laitoin sen nyt, että en saisi. Elikkä se pitäisi antaa itsestään, että se tulee pysyä aina kiinni siinä heti, ja varsinkin kun se vaihtuu tuohon muuteen, mikä on toi vielä on niin pehmeä ja mukava purra. Et sit se kisahita on vielä kovempi ja vähän isompi. Niin siinä pitäisi olla sitä, mitä mä oon tänään moneen kertaan sanonut, sitä terävyyttä ottaa heti kiinni. Se tulee kyllä vauhdissa, kyllä vaan voimakkaan, kun se loikkaa sitä kiinni. Se on hyvällä vauhdilla, mutta sit se ei ole leuoissa. Se on saman tien ottanut tiukkaa kiinni, vaan se pehmeästäkin pölkeästä herkästi se liukuu. Ja sit se rupesi tuomaan kiinni, tai sit se liukuu niin, että se vähän lipsahti jo yli. Mä laitoin sen tuohon viettitason piikkiin, eli korkeampi viettitaso, niin se ottaisi terävän kiinni. Se oli vähemmän väsynyt, kun mä oon väsyttänyt sitä koko päivän. Niin. Se reagoi kyllä mun niihin ärsykkeisiin sitten siihen elpymiseen, mutta mä en nähnyt sitä niin vakavana, että mä laitoin sen kyllä keltaiselle sen toiminnan, että se olisi sieltä on kehitettävissä, mutta se kaikki lähtisi siitä viettitasosta. Eli jos se olisi intensiivisempi tekemään ja halukkaampi vielä himokkaampi siihen saaliseen, niin se olisi ehkä helpostikin tehtävissä se, että siitä on pitää. Että sehän ei sinänsä minusta ottanut mitään vakavaa. Sitä pikkusen häiritti sen siinä puheella. Ja yleensä koira sellaisessa tilanteessa, sillä ei ole mitään kaupunkia. Eli jos se olisi vähän halukkaampi ja vielä innostunut enemmän tuosta puremisesta ja saada, niin sitten ottaa tuollaisen ja sen takia kuitenkin toiminta tuolla keltaisella, se reagoi siihen. Puolustuskäyttäytymistä silläkään testannut. Sitten saaliskäyttäytyminen, se esittää siellä kaikkia elementtejä ennen purua. Se saalistaa, se tavoittelee sitä ajoittaa aika voimakkaasti siinä ennen purua. Mä tein niitä harhautuksia ja muuta ja sitten kun mä annoin purun, niin se tulee sieltä voimakkaalla hyökkäyksellä kun se tulee. Mutta sitten saaliskäyttäytymiseen kuuluisi tosiaan se heti, se saaliin naulaaminen syvällä, kovalla, rauhallisella otteella. Niin se ote voisi olla niin kovempi ja sitten se voisi pyrkiä syvempään anatomiaan. Eli näinkö esimerkiksi siinä tyynyssä vajaa ja mä vedin sitä ja annoin vähän mahdollisuuden, että se löystyi se tilanne. Niin sellainen, joka haluaa sitä syvää, niin aina sellaisessa tilanteessa tulkee sen niin perille. Niin tää oli tyytyväinen siihen, kun se oli ton verran vajaa. Se piti sillä otteella kiinni. Ja sitten se, että kun se saa sen saaliin, niin se ei hirveän pitkään sitä kantele. Se kuuluisi voimakkaaseen saaliskäyttäytymiseen, että se saalis omitaan. Ja se on joskus jopa haasteellinen palkkukoiran harrastuksessa, että niitä esineitä omitaan sit jopa niin, että niitä ei anneta omistajalle. Niin herkästi voimakas saalis. Mutta se, että se esittää niin intensiivistä saalistamista sinänsä ennen purua, hyökkäyksen voimakkaan, niin ne painaa vielä vähän tuonne oikealle. Laitoin sen keltaisen selkeästi tänne oikeaan laitaan. Sitten puru on keskellä tuota keltaista, eli mun mielestä sen suhteen ei olisi ongelmaa, mutta se voisi tosiaan ottaa vähän heti voimakkaammin. Sitä mä en laita suoraan tuohon vuotitekeen, vaan se tuli täällä viettitasossa jo, ja meni punaiselle, että se johtuu siitä. Vaan sinänsä sen otekäyttäytyminen, niin se miksei se ole enempää oikealla, johtuu siitä, että se voisi halukkaammin vielä pyrkiä siihen syvään otteeseen, ja sitten, että se voisi käyttää enemmän voimaa siinä purussa, koska se liukenee helposti. Mutta sitten erityisen hyvää siinä on esimerkiksi se, että se ei ole millään lailla levoton, se näin puremaan, vaan se ottaa, niin se ottaa ja pitää rauhallisesti.